Iltaa. Hyvää tuomiopäivän iltaa kaikille. Täällä ollaan valmiina pelihaasteeseen, joka tulee olemaan hyvin ikävä, kammottava ja täyttä tuskaa. Mutta ei se mitään. Sukulaismiehille tullaan antamaan samalla mitalla. Ne nimittäin keksii, että mä saattaisin tykätä tämmöisestä Dark Souls pelistä. Ja mua on nyt ihan tehokkaasti peloteltu, joten keskiaikainen varustus sen takia, keskiaikainen vesipulla. Katsotaan, miten jää jälkeen. Aion pelata ainakin yrittää. Vanhalla Xboxin ohjaimella. Tää on tämmönen luotto-ohjain, joka toimii tosi hyvin silloin, paitsi silloin kun se ei toimi. Ja mä en ole todellakaan pelannut tätä aikaisemmin, lukenut wikiä tai yhtään mitäkään. Että on täysin niinku... Tämä on täysin täyttä kärsimystä ja tuskaa. Mikä on tietysti tekee hyvää televisioviihdettä. Tässä tulee vähän ehkä tyylisiä kohtia kanssa. Lähdemme ihan alusta niin kuin tutoriaalista luultavasti. Enter name. Nicodemus. Sukupuoli. Vain kaksi vaihtoehtoa. Nykyään pitäisi olla enemmän. Tää näyttää hauskalta. Onko tässä muuten mitään väliä sillä, että minkä ottaa? Strenää Dexa. Ok. Tää on vaan Dexa. Aha, tää on niinku tämmönen, joka backstabbaa. Tää on tämmönen niinku Conan Barbari tyyppinen. Velho. Dragon School. Aha. Saanko tässä parantaa? Dungeons and Dragonsin statit, ne on ihan kamalat. Uskoa on 9 verran. Ei yhtään ihmisyyttä. Fysiikka gift. Onko tässä oikeesti jotain? Antaa varmaan vinkkejä, ei ole niin kuin, eli pelihaaste menee niin, että niin kuin valitaan toisillemme peli, vähintään 2 tuntia pelattava, ei saa lopettaa kesken. Täytyy ainakin tutoriaalista päästä läpi ennen kuin voi niin kuin luovuttaa. Ancient Rind with no obvious effect. Tää kuulostaa tosi siistiltä. Thank you.
olemme teurastaneet hahmon luonnin. Ja nyt lähdemme kärsimään. In the age of ancients, ekspositiota. The world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. Lohari. But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold. Life and death. And of course, light and dark. Tietysti jo. Then from the dark they came. And found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. Se on monta päätä. The witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. Pitääkö mun nää kaikki and hakata? The furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenge the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Kannattiko lohikäärmeet tuota sitten loppujen lopuksi? Even now, there are only embers. The man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. Dark side. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. Oh, cool. And in this land, the undead are corralled and led to the north. Where they are locked away. To await the end of the world. Ongelmat heitetään pois. Voi kun puhelaan. Haha, ja minä myös. This is your fate. Kiva.
sen tahti jo ohjaava oikea tahti näköjään niinku kääntää kameraa. Mun rikkinäinen miekka. Vähän tällainen tota noin niinku tutoriaali. Random zombien tapoin. Okei. Okay. Heikko lyönti huomaksi näin. Supernopea tää dashi. Aa. No, kyllä. Niin on näköjään. Okei, mä pystyn tälleen tuplaklikkaamaan sulla, niin se väistää tai tekee combat roll. Target throw righty. Target throw. Okay, toi ei varmaan kannattaa. Okei, niin ottaa tietysti painaa. Miekko, joka palaa oikeassa. Ensimmäinen kuolema ajassa 15 minuuttia. Aloitan mä alusta. Koska miksi ei?
meidän täytyy aika hyvin manageroida tuota staminaa. Tää vaan, pitääkö mun niinku mennä siitä ohi jotenkin. Tota ei ollut tarkoituskaan hakata. Get your shield. No, joo. Klippi voisi olla ihan jees. Tässä vaiheessa. Joo. Ymmärrän teidän... ...mikänne. Mikä menee tuosta ohi, niin kosi toinen pelaaja. Okei. Okay.
Kickstartista nostetaan. Vasemmasta olkapäästä nostetaan siis sulle. Okei. Tää kannattaakin näköjään. Et sä nyt kyllä pääse karkuun. Tosta ei pääse ylös, eli mun täytyy jostain muualta hakee vauhtia, tikkaita, muuta sellaista. Joo, toi animaation pysäyttäminen ei tässä ole niinku perinteisessä pelissä niin sanotusti. Tai siis perinteisessä modernissa pelissä, joka ottaa kunnolla niinku pelaajien. Okei, eli mä en ollut saanut. Olin unohtanut ilmeisesti tosta poimia-asemukaan. No tämä selittääkin aika paljon. Eiköhän tää oo sillä lailla huomattavasti parempi ase kuin toi miekan tuppi. No. Menun päälläni niin ei pystynyt hyökkäämään. No joo, muutamalla lyönnillä. Olen kyllä sitä mieltä, että tämä on ehkä parempi ase. Sinne vaan pois tieltä. It's locked. Okei. Selvä.
Oliko tää niin tässä pelissä, että kokemukset menettää, ne tipahtaa tonne, jos täytyy hakea vaan sitä. Vai mikä jottei? Oh, you. You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something. You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family, thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know, and I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask. An undead favorite. Oh, and this. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go, and thank you. Okei, niin joo, kyllä. Vasenta ja right buttonia, niin se potkaisee. Tajuta tuota. Tälläkin voi
torjua. Saa saman asennon molemmista napeista. Okei, eli kun mä oon käynyt nuotiolla, niin vihollisetkin herää henki. Mites toi nyt potkiminen meni? Edelleenkin. Vasen. Herätet puttuu. Kerran vahingossa tein sen potkun, mutta... Aha. Tipahtaa, niin voi lyödä kanssa samalla. Okei, eli heti voi riposten tehdä. Sille yhden kerrasta. Joo, ihan hauskat awkward-kontrollit tässä näin. Selkeästi vanhempi peli. Äsken mä kans onnistuin tekemään ton potkuraikkeuksen. En kyllä tiedä. Okei, niin näin voi saada näitä kadonneita voimia takaisin. Ah.
Okei, eli... Aha, tää saa ihmisyyttä takaisin tappamalla monstereita. Niin on, niinhän se toimii tietysti. Hyvä homma, mennä suoraan eteenpäin. Tää lunta vai... jotain. Meidät maisemat. Vähän epäkäytännössä paikassa hautuumaan. In the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. Jaha. Kappas. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lordran. Lordran. Arkkitehtuuria täällä. Jaha. Olen taas chosen one. Mitenköhän tätä kannattaa upgradeata. Ne näyttää kaikki vähän siltä, että nämä on aika tärkeitä valintoja. Sieluja kulutetaan näihin. Siinä näkyy, että... level 6 tuon sieluja tuon verran tarvitaan tähän päivitykseen. Stamina kasvaa. Mikä on hyvä juttu, HP ei kasva. Stamina on ihan hyvä, että sitä on taas hyvä kasvaa. Järjellä tää voisi olla ihan hyvä reitti lähteä. Mm.
we have here? You must be a new arrival. Let me guess, Fate of the Undead, right? Well, you're not the first. But there's no salvation here. You'd have done better to rot in the Undead Asylum. But too late now. Well, since you're here, let me help you out. There are, actually, two Bells of Awakening. One's up above in the Undead Church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blight Town. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on. But I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thurland. Have you business with us? If not, I'd prefer to keep a distance, if possible. Aamutähti parempi. Romua, minkä... No. Ymmärrystä ei ole, mihin noita vielä pitäisi käyttää. No. Tässä on
kertakin. Mikä ettei. Siisti. Reittiä, mitä voi mennä. Ei näe mä. Me ehkä vähän oikeasti. Vähän ehkä sepalus auki niin sanotusti. Mut tää tuntuu olevan helpompi reitti vaihteeksi. Toinen pitkä mies. Onko tää
täällä kuntokin. Onko mulla tarpeeksi päivitettävää, jota voi päivittää mun statteja vai pitäisköhän niinku... Okei, tää on. Niin on. Varoittava esimerkki. Okei, eli mun ei tarvi muuta kuin käydä tuolla. Tarvii vaan nuotiolla käydä. Mietinkin, että koska tää tapahtuu. Tää niin monta kertaa kuollaan, että opitaan tää peli niin ulkoa käytännössä. Mielenkiintoista ragdollit. Okei, lyhyt mekka löyty. Tietysti.
muuten iso rooli. Ryuttorotta. Voi juoda, kun ollaan päästy vähän eteenpäin. Tuolla on joku tyyppi, joka pää on tulossa. Tätä kilpi on aika hyvä. Aha, pommi petä. Jos se tekee nyt vähän vähemmän niin kuin vahinkoa VS niin kuin yhdellä kädellä niin kuin, tai kahdella, yhdellä kädellä miekka kuin kahdella kädellä. Niin se on kyllä turvallisuuden takia, että on ihan hyvä. Tämä oli muuten iloinen juttu, että on huomioitu toi, että voi vahingossa vetästä ton miekan tohon omekarviin. Et se on niinkun ota huomioon, missä hutkit. No niin, kaikki vaan palasi. On maailma unohtunut. Mitkä on tosta päässyt kiipeämään ylös? Vahva ehkä. Tai sitten ei. Nää checkpointteja, nää valkoiset seinät, vai mitä? Mutta yllättävän vahva tää tyyppi. Pystyykö tosta rollaamaan yli? Ei. Se oli lohikäärme. Mä luulin, että ne on kuolleita. Ilmeisesti ei. Tässä on se epäkuollut lohikäärme.
aika tietysti mennyt rikki kaikki paikat. Ääni on tuo ulkona nyt on. elävät kuolleet on taas. Ainakaan ei kokemus lopu niinku sillä lailla. Titaniitti. Ah, sinun keihäs. Aha. No, sieltä tuli monta kertaa stab. Tuolta pommitetaan. Periaatteessa tuota kilpeä tarvii sitten jos se. Olen ihan romuna nyt. Niin joo, noi veritahanat on muitten pelaajien kuolemia, mitä voi katsella tässä. Eli online-offline-peli, niin sanotusti.
Nyt on yksi. Tulipommilla saattaisi ehkä tehdäkin jotain niitä. Epäkuolleita vastaan, jotka tykkää tökkiä keihäillä minua. En halua vaan jo tota noin jalkajousevaa samaa selkään pelkästään sen takia. Olisiko tää nyt parempi? Kyllä tää vähän niin näyttää jopa paremmalta. Lag. Se on ihan kiva, että ollaan kannustavia pelaajia kohtaan.
Tää on jostain syystä kuollut paljon porukkaa. Surua edes. Mikä toi rating muuten on? Olis kiva tietää. Tuo näyttää pahalta tyypiltä kyllä. Joo, ihan eka kertaa kokeilussa soussi. Okei, sut hoidellaan ensin. Parasta viitettä, kun joku kärsii sopusta. Tämä on niinku hyvin ymmärrettävä asia, että... Se on vähän sama kuin sosiaaliporno, että jos ei olisi mielenkiintoista tai tyydyttäisi jotain tarvetta, niin eihän sitäkään ihmiset niinku kattelisi tältä kertoisjuttuja eteenpäin. Et siis asioilla kauhistelu on ihan kivaa. Tämä on tainnut... Tomaradosia. Tää on aika hauska tää mekaniikka, että niinku... Nää spavnaa kuitenkin, kun käy nuotiolla niin uusiksi. Kaikki monsterit, niin... Täällähän on sitten ihan hyvä määrä niinku... vastustajia ja... No niin, tulkaas nyt. Miten ne nyt katolta yhtäkkiä sai heitettyä tuohon kohdalla? No niin, tää meni vähän. Energiajuomat naamaa. Noin. Meni äärimmäisen huonosti tuo äsken. Joo. Ottaako toi vähän, jos pistää kilpeä eteen noita pommeja vastaan? Joo, niin mä huomasin ton noin mekaniikan, että tässä niinku periaatteessa pakotetaan niinku jauhamaan tätä ensimmäisiä tasoja sillä, että sulle kertyy sitä kokemusta. Aha, joku oli taistellut torvissa. Selvä.
Niin, kyllähän se miekala tietysti saattaa olla vähän tehokkaampaa epäkuolleita mätkiä. Mites tonne ylös pääsi? Tonne talosta pääsi, mutta se oli lukossa se ovi. Mulla ei ole tiirikoita, eli... Ei ole, todennäköisesti ollaan menossa siihen suuntaan. Mä en tiedä, tää näyttää vähän... Voidaan napata toi... sielut tästä näin, mutta... Mä en tiedä, miten toi tyyppi... Kannattaako sen pakeille edes lähtee haastamaan tota Riitaa. Joo. Kyllä, kyllä. Kärsivällisyys on se, mitä tässä tarvii. Kuitenkin on niinku kohtuullisen hyvin suunniteltu. Shortcut. Onko tämä shortcut? Kyllä se shortcut jonnekin on, mutta... Meidänkin täytyisi varmaan, jos olisi pommeja, niin nakella tuota sellaista. On täysin samalla tavalla pelannut kuin minäkin. Taikohan tuota tynnyreitä muuta. Tää nyt näyttäisi ihan siltä, että tulee. Immanent item. Try jumping. Miten tää muuten hyppää? Niin kaikki kuolee tässä koko ajan. Ei tarvi ottaa paineita. Miten tää hypätään? Tää checkpointi, tää valkoinen valo, ei vielä niinku tullu sellainen kun pelimekaanista käsitystä siitä, että ihan niitä terve. Ihan hyvä meni jalkojen välistä ensiksi. Joo, sielut jäi sinne. Oli muuten puoliksi tossa. Ah.
oli muuten äsken aika lähellä, ettei pitäisi olla. Täälläkin oli jotain. En tiedä. Jaa. Kilpi. Katotaas. Mä sain tollasen kilven. Ei se puukilpi kyllä parempi ole millään tavalla. Tää on vähän niinku Diablo, eli tuurilla saattaa tulla semmoista tavaraa, mitä niin sä jo, voit jopa käyttää. Lähti heti alkuun huonosti. Ehkä joskus joo. Ei muuta checkpointia kuin bonfire. No se on hyvä tietää sitten. Like crossblowy. Pystyykö tällä jotain tekeenkin? Kuulostaa siltä, että ei ole nuolia tai jotain. Ilmeisesti sitten. Mikähän talismaani toi on? Siihen tulee nuolet. Näin mä kuvittelin. Ja tähän kohtaan nimenomaan. Okei, eli täällä on, nää on aika... jotain tämmöstä kätevää. Jotain kätevää matskua sentään. Ja tää on se paikka, missä mä nimenomaan en halua lopettaa pelemaan. Joo. Jos tuota vaan puhuttelis tuosta tai jotain.
Mä jotenkin tykkään tästä, miten nämä kilvet on tehty. Että jos sä pistät kilpeä eteen, niin se on ihan oikeasti niin kuin hyvä suoja. Niin kuin oikeassakin elämässä. Kilpi on oikeasti saat kunnon tankki kilven kanssa. Vähän siellä alhaalla oli joku tyyppi. No, saiko tyylipisteitä tästä? Siitä pakko jo muutama tyylipiste on irrottu. No, täällä ollaan käyty. Ja niin, tosta piti hakea omat sielut. Sieluja tulee jäteltyä vähän ikäviin paikkoihin. Tyhjä olo, kun kaikki on pelattu, kun on niin extreme niin vaikeeta. Mä oon sen verran pitkään pelailu, että niin melkein niin kun, jos puhutaan niin 89-luvusta, niin kaikki pelit on ollut tätä tasoa. Et sun on täytynyt olla vaan hyvä sen kanssa, et ei ole ollut mitään turhia apuvälitä. Niin kuin muun muassa kartta. Tässä pelistä ei ole karttaa. Mä muuten kokeilen nyt seuraavaksi tota tulipommia, koska niin kun sitä ei saa varmaan. Kumpi on parempi? Onko firebombi vai? Firebombi vai black firebombi parempi? Tää koukkaus ei nyt oikein onnistunut, mutta no. Tällainen kiusallaankin toi. Sillä, että tänne voi sitten joskus päästä, mutta ei nyt. Ketä oli? Tuommoinen noin. Täällä on tämmönen. Aha! Päätit sitten tulla kylään. Tietenkään se pelipä sillä millä me pauselle sillä aikaa hyvä. Ai se löi niinku tosta seinästä läpi. Joo,
jos Megamanit jää välistä, niin sitten itsestä kasvaa nössö noobi. Lähetään niinku pikkasen etenee jatkuvasti, mutta... Mä oon semmonen ongelma, että siis mä saatan ruveta toistamaan samoja virheitä, jos pääsyt liikaa. Toistan tätä samaa kertaa periaatteessa tällä hetkellä. Heittelijät on pistetty hengiltä. Tässä nyt tää yksi vähän ongelmallinen kohta. Ai niin jo, tuolla oli toi. Tornissa toi tyyppi. Noin. Se hoideltu. Kaksi lyöntiä ja kuoli. En vieläkään tunne oloni mukavaksi noitten keihästyyppien kanssa. Yllättävän vähän ylitehokas toi keihäs ja... Sitten se tosiaan pistää kaiken palasiksi. En lähde haastamaan. Tonnekin täytyy vaan niinku periaatteessa ryhmätyä ja pitää. Thank you.
Mikään tuo iso numero tuossa oikealla nyt sitten on? Joku hyökkäysnopeus tai jotain sinne päin. Panssariarvoa tällä olisi vähemmän ilmeisesti. Jos tulkitsen oikein, niin näin asia on. Se oli headshot. Appelsiinimehua, nam. Okei. Okay. Me ollaan käyty täällä ilmeisesti jo. Tyyppi on kuollut johonkin. Täällä oli. Jaha, täällä on porukkaa myös, mutta... Noniin, jos ette enää ammu selkään, niin se olisi ihan kiva. Halleluja. Ruutukappas. Sen yrittäis niin... Kyllä sitä vähän ekstriimiä tulee, jos... Yrittää niinku tappaa ton. Syrjällä niinku löi. No, tätä nyt vaan sitten toistetaan tässä. Vähän hämmentäviä nää.
pelisuunnittelulliset valinnat tässä pelissä. Jopa voisin sanoa. Tarvitaan vielä aika paljon lisää. Kovinkaan pitkä matka, joo. Joo, ei tässä onneksi ole liian pitkä matka mihinkään, että aika sopivia tässä alussa ainakin olleet nämä etapit.
tää tuntuu vähän ohraselta, että riippumatta mihin menee, niin ei oo silleen niinku hirveen hyviä vaihtoehtoja. Tää haluan painaa. Nyt ollaankin lirissä. Ei kannattanut toi. Vai hetkinen, jääkö mulle hamat? Jääkö mulle kamat? Eli tää itse asiassa saattokin olla kannattavampi. Okei, eli mulle jäi kamat, eli toi jopa kannatti. Okei, joku panolla kaksi kertaa, niin hyppää taakse. Joo, tää on mielenkiintoista. Kello on yli keskiyön. Huomenna tosiaan niin tulee mentyä larppaamaan. Eli tota noin niinkun... Ei nyt Dark Soulsia livenä, mutta melkein. Oli mielenkiintoinen peli kyllä. Ehdottomasti täytyy jatkaa joku päivä tätä näin, niin peliä sitten. Joo. Ja jos haluatte nähdä, niin tässä on 1600-luvun Marotson pitkä miekka. Eli täysin kahden käden miekka. Saksalaisilla oli pitkä miekat, niin mitä ne tykkäsivät käyttää. Mutta joo, hyvää yötä täältä näin.